meidän oma mielipide. Oliko sulla tuttu koira, tutut reaktiot vai tuliko jossain jotain yllätystä matkalla? No siis tuttu koira oma on. Mutta niinku reaktiot tavallaan, No että ei oliko reaktiota, ei semmosia? sinänsä. Tietenkin se, että se noin paljon otti ritoloita noista säikähyksistä, että se vähän ehkä yllätti. Joo. Mutta toi, että se ei vieraista oikein perusta, niin se nyt oli jo ihan tiedettykin, Joo. että se ei välttämättä ole sen lemppari juttu Joo. sitten, mutta kyllä se mun mielestä muuten oli ihan putti. Okei, no niin, no se on hyvä, että tunnistit oman koiran sitten. No, katsotaan, terve, noin nätisti. Katsotaan, mitä me tänä Kyllä päivänä mä oletin, että tää keskeytetään koko siitä. Et sillä lailla meni hyvin positiivisesti. Okei. No, mutta katsotaan mitä me nähtiin tänä päivänä. Eli me katsottiin tuota sosiaalisuutta. Sehän on semmonen hyvin, se just niin kuin sä itse sanot, että vieraista ihmistä se ei hirveästi tykkää. Mutta kuitenkin kun se saa tällä lailla tulla, niin se tulee itse haistamaan vierasta ihmistä. Lähtöä sen joukkoon, se kyllä kattoo, pitää semmoisen tietyn välimatkan, mutta kattoo niin kuin, että no okei, me mennään sun kanssa. Että se ei lähde haluttomasti kuitenkaan, vaan se lähtee niin kuin mielellänsä. Mutta semmoinen oma etäisyys pitää olla vieraaseen ihmiseen. Mutta sitten käsittelyssä ei tykännyt, siinä oli selvä väistäminen sitten taas. Että se oli semmoinen, että mä en tykkää, kun vierat ihmiset kopeloivat mua ollenkaan. Sitten me katsottiin noita uteliaisuuksia, eli koska koira menee katsomaan jonkun asian, kun on tapahtunut. Etäleikissähän se kattoo sinne, mutta sitten ei. Lähdettiin jonkin matkaan, mutta sitten ei menty loppuun asti, että siellä ei nähty. Ja sitten kun näissä on nämä tietyt aikarajat, joita pitää mennä, että muutenhan tämä päivä olisi niin kuin älyttömän pitkä. Ja yllätyksellä sehän otti niin kuin ihan täydet ritolat tuolla, se meni tonne autojen taas, sitten se tuli takaisin samaa vauhtia ja kävi tässä päälle ja kierti tuolla jossain ja tuli sitten pikkusen hiljemmalla vauhdilla taaksepäin sinne. Ja samaten ääniherkkyydellä siellä oli kans pako sitten tuli, mutta se ei lähtenyt niin kauas kuitenkaan sitten taas. Ja aaveilla sitten taas ihan samalla lailla sä joudut tekemään töitä, mutta näkee ihan selvästi tästä koirasta, että se luottaa suhun. Että kun sinä hoidat asian, niin se tulee ja sä osaat oikealla lailla kehua, kannustaa sitä, kun tullahan katsomaan joku asia, niin sulta löytyy se semmoinen iloinen äänensävy, että kun koira tekee oikein, niin sä osaat äänellä kehua sitä, niin kuin, että hyvä, hienoa, että nyt sä tulit katsomaan mikä, että ei tämä olekaan paha juttu. Että se luottaa sun, se näkee täällä joka paikassa, että se luottaa sun, niin kuin, että mamma on hoitanut nämä asiat. Se on hyvä. Se on tosi hyvä, ihan oikeasti. Ja sitten me tosiaan kokeiltiin pelotella tätä koiraa. No, ikävä kyllä me nyt sitten onnistuttiin tässä hommassa, että yllätyksellä ääniherkkyllä sillä tuli pako, eli se pakeni yli 5 metriä, niin kun se käänti laitteen ja lähti saman tien. Ja samaten aaveella siellä oli pahon kontrollin sekamelua semmoista, mutta se sai kuitenkin, sielläkin näki taas, että se sai sulta sitä semmoista tukea ja turvaa tavallaansa, että kun sä oot, sillä oli vähän niin, lähden pakenemaan kauemmas, mutta kun sä olet siinä, että siellä näki, että sitä pelotti, mutta sä olit se sen tavallaansa henkireikä, että se luottaa suhun. Sitten katsottiin noita aggressiivisuuksia. Tuossa aaveilla siellä näkyy, mutta missään muualla ei ollut, semmoisia yksittäisiä tuli. Ja sitten jäljelle jäävät reaktiot, eli kun tapahtuu joku asia, koira käy tutkimassa ja sitten meitä hetken päästä ohitte, että miten se koira muistaa nämä asiat sitten, että jääkö sille semmoista pelkoa, eli se tavallaan saa hakea sitä kauempaa linjaa vai onko sitä kiinnostusta, että tulee lähemmäs. Et yllätyksellä tuossa haalarilla, vaikka siinä oli voimakkaampi reaktio, niin sillä jäi siinä ensimmäisellä menolla tuli semmoinen kauempaa haku. Et siinä oli vähempi sitä pelkoa, mutta sitten taas ääniherkkyydellä siellä oli jokaisella matkalla, kun te menitte ohitukseen, niin siellä tuli sitä semmoista elekieli kertoi sillä ja samaten sitten se haki sitä kauempaa linjaa, että sille jäi semmoinen muistikuva sinne, että toi oli se, että mä en tykännyt tosta. Sitten me katsottiin noita tarttumisia, että miten koira tarttuu esineeseen. Niin no, meidän testinohjaaja sai ihan yksiksensä pomppia siinä kaikessa rauhassa, että se ei oikein kiinnostanut sitä, eikä sitten takaa, jos me ei myöskään nähty sitten tarttumisia, eikä tuossa etäleikissä olleskaan.
Sitten me katsottiin toi leikki alussa ja lopussa, että miten tämä rata vaikuttaa koiraan. Ja se ensimmäinen leikki tehdään aina 2 kertaa, se parempi kuvataan. Ja sitten verrataan tähän viimeiseen, että miten se tämä rata vaikuttaa koiraan, että paineistuuko. Eli silloin se leikkihalu pienenee, vai onko se pysynyt samana, vai onko se ollut kenties huvipuistossa, eli silloin se leikkihalu niin kuin nousee. No, tällaisen näkyy, että leikkihalu oli pienentynyt. Että siinä ensimmäisessä se oli voimakkaammin teidän välillä siinä juoksi edestakaisin. Mutta tarttumisella se oli pysynyt samanlaisena, että viiveellä otti suuhun sitten sen levunsa. Ja sitten oli toi aktiivisuusosuus, eli se 3 minuuttia, kun seisoit paikalla, että miten koira osaa rauhoittua. No siinä oli semmoista pyörimistä, hyörimistä, tasaista liikettä edestakaisin, että ei osannut rauhoittua, kun olisi pitänyt olla. Kun ensiksi tarjoaa vähän tekemistä ja sitten tuleekin, että eipä tehdäkään mitään. Semmoista tasasta pyörimästä edestakaisin siinä oli. Ja sitten oli laukaukset. Katsottiin, että miten tämä rata vaikuttaa koirahan. Sen verran, että se keskeytti leikin passiivisuuden, mutta se palasi siihen tekemiseensä. Eli sen verran siihen tuli, mutta se, että muistat, että siinä ei ollut pelkoa sitten taas ollenkaan. Että sä olit kuitenkin kiinnostavampi tavallaan niiden laukausten jälkeen, että ai niin, tätä piti tehdäkin mamman kanssa. Onko sulla itsellä kysyttävää? Tuleeko 1-2 mieleen? Ei mulla oikeastaan nyt tuu mitään. Onko Miialla mielessä, kun seurasit Eikö ollut ihan puhuttiin? Joo. No niin. No, sen verran hyvin tämä meni, että uusinta mahdollisuutta ei ole. Että onneksi olkoon. Kiitos. Kuvaus on hyväksytysti suoritettu loppuun. Täältä saat nämä lippulappus, mä nyt pitää, ettei nämä mahdollisesti kastuusi. Täältä saat nämä itselle. Ja täällä toisella puolella on tämä avainlukulista, mistä sä löydät selityksen näihin ruksiin. Ja jos joku ei nyt vastaa 1:1, mitä mä sulle kerron, niin kato täällä tämä pienellä präntätty teksti, niin silloin sitä on kuvattu ja sen voimakkuutta. Eli 1 on pieni reaktio ja 5 on iso reaktio. Joo. Ja täällä, ja sitten jos tämä sisaruksia kuvataan, niin sitten saat... Kuvattu lähes kaikki. Okei, no niin. No sitten, no sittenhän te voitte verrata ja katsoa, että miten kaaviot ne löytyy. No niin, hyvä. Niin, saatte katsoa, että miten ne poikkeaa toinen toisistansa. Ja sitten jos vanhemmat on kuvattu, niin... Ei ole, ja ikä alkaa olla jo sitten niin paljon, että niitä ei ole, mutta luonnetestattu kyllä. No niin, mutta sitten saatte sisaruksien kanssa verrata, miten ne menee. Täällä toivottavasti saat kuivana vietyä autoon. Kyllä. Noin, terve! Noin.